Rauli Taaranko. Kiitoksia Mikko Alatalo. Tämä oli Jolle jouluna ole lunta. Ei haittaa, jatkaa Pasi Ruohonen. Kiitoksia Knipi. Tämä laulu oli Katkoviivoja. Anna Hanskilta seuraava taideteos, Tontun tehtävät. Sellainen spiikki siitä tuli. Ei ole tullut tekstiviestit oireitakaan tänne. No, hyvää iltaa kesämies. No, hyvää iltaa myös. Nyt on taas töihin tultu, kyllä, kyllä. Mitä laulua ajattelit? No, minähän ajattelin tässä, kun vaikka mitä puhua. Niin, mutta laulua kysyin. No niin, laulu. Kuehan. Joo. Harri Kuokkanen. Harri Kuokkanen. Valkoinen ruusuko. No, valkoinen ruusuko ihan mikä. Otetaan valkoinen ruusu tuosta, laitoin no, jo. Niin. Ja... No niin. Sitten kuule seuraava toive. Kuulehan. Arvin, kun olet selvästi, että se on yksi ehto. No. Karolan, minä haluan, että sinä laulat. Karolalta joku, niinkö? Niin. Olis se La-La-La joku muistaakseni. Niin, ai tämä laulu nimeltä La-La-La. Niin, vaan minä haluan sitten, että sinä laulat. Mitä minä laulan? En mä ole mikään laulaja. No ei niinkään se itse, kun se miettui, kun laulu ihan käytikö. No en mä kyllä, nyt ei ole laulu tuulella yhtään, että ei. Etkö ole? En ole. Mitä? Eikö rakkaat pitänyt sinne hyvä, että no ei laulu? Ei ole pitänyt, kun ei ole olemassakaan. Niinkö sinua alkoi huono sinne takia, niin, että ei kyllä, tule mitään? Kyllä. Vaikka sun koe ei... Niin. Ei tule mitään. Ei tule mitään. Kolmatta laulua vielä kyselisin tässä. Ei, no ei, eipä mä sitten eipänä Karolaa kerran etsi tuota laulaa. Joo, okei, okay, otetaan Karola tuosta pois. Joo. Esko Rahkoselta joku. Kerro kultainen kuu esimerkiksi. Joo, etsin tuosta. Joo, kerro. Kerro. Rakastan. Niin kumpi? Ihan semmoinen, se on kummanpaa. No kerro kultainen kuu, tuosta ehdin ottaa. Ja. No niin, voit kerran laulaa. Niin. Niin. Herrojen kanssa pellon laidassa. Onko... Sä oot ilikkeet. Enkä oo. No, no itse, niin. Kun mä niin. Toivon, että laulun sitten, niin... Ei, mutta Karola on hyvä laulaja. No niin, hän on, ihan hyvä se on. Ja hyvä syystä näin laajassa herrojen kikassa. Niin, herrojen kanssa on pellon laajassa. Hei kuule, mulla täytyy nyt tässä jatkaa hommia. No. Joku muukin ehtii vielä toivoa, niin no. Hyvää illan jatkoa sulle. No, hyvää illan jatkoa, Karola on. No niin, ja nämä tulee täältä noin 20 minuutin kuluttua. No niin. Ennen kiusas. Olisin toivonut semmoista Kristiina Mäkeltä katoa jotain. Joo, onko sulla laulua mielessä? Mä oon vielä yksi kato. Joo, vielä yksi. Ootapa hetki, niin kun mä mietin äkkiä. Nyt täytyy äkkiä miettiä. Niin... Juu, mitä suosikkeja tulee mieleen? Tuo Kari Tapio ja mikä se on se? No en mä nyt muista, mutta joku Kari Tapion kappale. Kari Tapiolta, meillä on melkein 200 kappaletta. Kari Tapiota. Okei, okay. Varmaan jo. Anna joku tulla sieltä. No käykö vaikka Ainut maailmassa? Kyllä, se on hieno kappale. Joo.
Menneekö aikaa paljon? Puoli tuntia kestää. Oh, kiitos sinulle. Kiitos. Niin, kiitoksia. Hyvää jatkoa kato teille. Kiitos samoin, hyvää jatkoa. No niin, morjens. Kiitos, moi moi. Moi. Nyt Kristiina Mäki, mies kuin viini. Mies kuin viini. No heippa, hei. Hei. Mä oon nyt yrittänyt 50 läpi ja aina sanotaan, että palvelun hintaus ei ja se. Loput vuoden ensimmäiselle viikolle osuvista jäteastian tyhjennyksistä tehdään jälkikäteen. Noin päivää totuttua myöhemmin. Menee palvelumaksuun. No niin, hyvä. Vähän meni hermot. No, mut ei se mitään. Nyt onkas joulutunnelmissa, mä laittasin mun 3 toivetta. Joo, sano ensimmäinen. Eli Sylvian joululaulu. Sylvian joululaulu. Meillä on täällä 6 versiota. Mitkä ne sitten on? Täällä on Vesala, The Steelers, Jaakko Ryhänen, Antoni Parviainen, Elias Kaskinen ja Veeti Kallio. No ei ainakaan mikään Vesala. Mikä se eka oli? No Vesala oli ensimmäinen, mutta Jaakko ei. Ryhänen. No se Jaakko Ryhänen. Otetaan. Se. Joo. Ja sitten joulu on taas. Joulu on taas. Onko se... Joulu on taas. Mikä se... Niin, kun se pitäisi laulun nimi muistaa. Että... Joulu on taas, ja muitkohan nyt. Eikö se biisit nimi on joulu on taas? No okei. Okay. Sitten on toi Varpunen jouluaamuna, jos sen saa niin kuin tuolla versiona. Varpunen jouluaamuna, tästäkin on 6 versiota. Täällä on esimerkiksi Tomi Markkola, Pentti Hietanen, Lauri Tähkä, Vesku Loiri, Tarja Turunen. Loirilta, joo. Laita sä siitä se joululaulu. Mä annan sulle sen vapaan kädet, että laita joku 3. joululaulu. No joo, täältä löytyy Jukka Hallikaiselta Joulu on. En tiedä mikä se on, mutta otetaanko se? No se käy hyvin. Jaakko Ryhänen ja Sylvian joululaulu. Nyt Vesa-Matti Loirilta Varpunen jouluaamuna. Kannattaa siis varautua siihen, että jäteauto tulee jouluviikolla päivää tai paria normaalia aikaisemmin. Jaa, lisää kahvia. Viktor Klimenko, aurinko laskee länteen. Seuraavaksi tekstiviestitoive. Viestissä lukee näin. Mandoliini krapulaa, Eero Aven, tee, tule kahville, olisi kiva jutella ja vaiht puh num läh naap LM. Lähiseudulta ja jotka tuotetaan ekologisesti Etelä-Pohjanmaalla. Trendikästä vai mitä? Joille studiossa Rauli Taaranko, heippa hei. Otan iskelmätoiveita vastaan puhelinnumerosta. Nyt Amadeus ja Riku Niemi-orkesteri Sirpale onnea ja tämän laulun myötä viesti. Hyvää viikonloppua sinulle ja hyvää tulevaa yötä ja kauniita unia. Terveisin eräs epäonnistuja, vaan tunteet samat kuin ennenkin tiedä. Pöllyävät jätteet esimerkiksi päätyvät herkästi jätekuljettajan nenään. Finlanders ja laulu nimeltä En. Nyt Anne Mattila, ihminen. Juise Leskiseltä Sika. Sama Koskinen jatkaa. Tämän laulun nimi on Sinä. Jaa, mä en ole noita kuvia itse edes katsonut. Mä... Täällä ihan muita. Ei tässä ehtisikään, kun tässä on ihan muita näyttöjä, mitä pitää katsoa. Jos niitä ei ole pakattu erikseen, ja liian täyteen ahdetun astian sisältö taas voi jäätyä kiinni, ja pahimmassa tapauksessa astia rikkoutuu sitä tyhjäksi kopistellessa. Ei tätä mun live-hommaa kukaan koskaan kato, mutta tuleepa taas tehtyä. Omaksi iloksi.
Omaksi iloksi vaan. Pistetäänpä poikki. Poikki tämä taas, niin ehkä sitten vähän myöhemmin taas lisää. Ehkä. Just maybe. Jätevoimalan metallien erotteluun tarkoitetut magneetit eivät pysty poistamaan alumiinia muiden jätteiden seasta, koska alumiini ei ole magnetisoiva metalli. Mutta otetaan nämä täältä. Ja tässä on kuule nyt vähän jonoa kertynyt. Eli no, niin näin lauantaina varsinkin. Ja lauantai, se vaikuttaa enemmän. Jaa. No joo, no ehkä sekin vaikuttaa, mutta nämä tulee noin vartin yli 8, eli 1,5 tuntia. Hereillä. Joo, hyvä. Niin. Nähdään ja soitellaan, kyllä. Yes. Hyvä. Moi, moi, moi. Samoin, samoin. Moi, moi. No. No mitä? No. No täällä Etelä-Pohjanmaalla. En mä sen tarkemmin minä en sano. Jaa, no se on varmaan hyväkin juttu näin radiossa, että ei päästä murretta. No mutta nyt mä jatkan. Kiitoksia sulle. Juu, moi moi. Moi. Mummat ne vaan flirttailee. Mitäs täällä oikein toivotaan? Täysikuu. Amadeus. Nää toivoo aina samoja biisejä koko ajan niin kuin toivotaan. Niin kuin muutamaa kymmentä biisiä. Kertokaa se hänelle, kun yö on hiljaa, sydän rakastaa, vihreät niityt, Liljan kukka, hiljaisuus, souvareilta, lumiperhonen, hiljaiset sillat, sielunisoitto, aina samat biisit. Koko ajan pyörii. Tässä ei ole mitään järkeä tässä koko jutus. Ei mitään. Neljä filosofia. Freud, Marx, Engels et Jung. Mystinen metsätyömies. Nyt Juha Vainio yleisessä saunassa ja tämän jälkeen Juise Leskistä. Jappa, jappa, jaa. Niin monta iltaa, Veikko Tuomi. Jukka Kuoppamäki seuraavaksi. Paljon sanomatta jää. Paljon sanomatta jää. Tuohonko mä jäin? Hyvää huomenta, hyvää aamua, hyvää maanantaita ja uutta alkanutta viikkoa kaikille radion kuuntelijoille. Minä olen Rauli ja tänään on marraskuun 18. päivä. Nimipäivää viettää Max, Tenho ja Jousia. Onnittelut kaikille merkkipäiväänsä viettäville. Nyt Jannika B. laululla Riisu kokonaan. Okei, nyt on kohta 9:02. Kohta jonoa tässä. Mukavaa, mainiota ja erinomaisen miellyttävää maanantai-aamua sinulle, radion kuuntelija. Tämä kanava Antti Tuiskulta seuraava biisi, jonka otsikkona näkyy olevan Rahan takia. Jatkamme tekstiviesti toiveella. Mauno Kuusisto, kertokaa se hänelle. Iloista joulun alusaikaa Leilalle Kiskon Kruusilaan Halikosta. Terveisiä. Ja sitten tuo sano viestin lopussa vielä 0HGABBJ. No. Mattia ja Teppoa löytyy 150 laulua täällä, eli no esimerkiksi on Elämä jatkuu, Et voi tulla rajantaa, et voi tulla. Ja sitten on Idän pikajuna, Jälkeenpäin, Jää mun luo, Kesä kaipuu, Kissan kultaa, Kivikylän tarina, Kuulut kainaloon,
Meidän laulu, lähtöhetki, mun elämää, mä jään, oikein vai väärin, onnellinen päivä, pieni askel, pohjanpoika, pöytä täyteen. Joo, pöytä täyteen tuosta kolmanneksi. Nämä ei sitten ihan peräkkäin tule, mutta kuitenkin. No suurin piirtein, no, ensimmäinen tulee viittä vaille yhdeksän ja sitten aina muutaman biisin välein sitten nämä loput. Joo, hyvä, kiitoksia. Joo, moi moi. Moi. Viivettä eli toivemusiikki jonoa nyt noin 2 tuntia, siis 2 tunnin viive tällä hetkellä. Minä olen Rauli ja nimipäivää tänään marraskuun 18. juhlii Max, Tenho ja Jousia. Onnittelut kaikille, joilla jokin onnittelun aihe tänä maanantaina on. Onneksi olkoon siis. No niin, nopsa jalkaa seuraava biisi, Lupaan olla. Oi vitsit. You are beautiful. Matti ja Teppo toiveella et voi tulla rajantaa ja seuraavaksi Jari Lappalaiselta kaiken kauniin rinnalla. Markku Ketola. Kuin taivas ja... Lauren got my eye. Lynyrts kynyrk. Sweet home Alabama. Se on nopeeta hommaa tämä, kun pistää kielen kannat laulamaan, eikö se näin sanota? Kielen kannat laulamaan. Kielen kannat. No, Pentti Hietaselta löytyy esimerkiksi, täällä on Anteeksi taas jäätiin kyyneliin, Huominen, Kuin aurinko polttaa, Kun aika on, Poikavarjoiselta kujalta, Taivas katseessaan, Vain yksi on, ja yö väistyy. Nyt minä Rauli kiitän tämän maanantai-aamun seurasta kaikkia kuuntelijoita ja toivotan vallan mainiota ja hyvin onnistuvaa viikon jatkoa kaikille. Kisulta seuraava biisi, ihana, ja minun puolestani kiitos ja kuulemiin. Moi moi! Se meni sillä lailla se. Sitten toi on tossa noin ja toi on noin ja tuolta tuli jotain. Pentti Hietaselta kertokaa se hänelle. Ja seuraavaksi Janne Tulkki laululla Klaani. Sinulle ruskettunut. Hyvää yötä ja kauniita unia siltä toiselta sykkivältä sydämeltä. Rakkaat terveiset sinulle. 2,5 tuntia. Viivettä eli toivemusiikki jonoa on nyt melkein 3 tuntia, ainakin 2,5 tuntia. Hei, nyt on melkein 3 tuntia jonoa täällä. Melkein joo, alkaa olla. Okei, mitä otetaan? Melkoinen meininki täällä nimittäin. Joulukuun ja vuodenvaihteen aikana arkipäiville osuvat pyhät tuovat siis muutoksia jäteastioiden tyhjennyspäiviin niillä asiakkailla, joiden tyhjennyspäivä osuu arkipyhiä sisältäville viikoille. Tuomari Nurmio kappaleella Lemmenloruja. Nyt Rauli Bering Somerjoki ja laivat tämän myötä terveiset ystävälle. No joo, eiköhän tämän illan livet ole vittu tässä näin. Rupee riittämään. 3 tuntia turhaa. Ei tätä kukaan löydä tätä mun liveä.
Mä olisin kuvitellut, että löytäis, mutta ei löydä. Vähemmentä. Joten malttia jäteastian tyhjennyksen suhteen, vaikka jäteauto tulisikin vähän eri aikaan kuin tavallisesti. Jää, iso hiihän, sä kivottaks saamallinen. Huhhuh.